No niin, moita. Tää kamera on väärinpäin. Toivon mukaan se olisi nyt oikeinpäin. Ja mulla kävi äsken niin, mä kuvaan nyt varmaan 5. kertaa videoa, koska mun sisäinen muisti on täynnä. Mä ostan muistikortin kohta mun puhelimeen. Sitten ei enää tule semmosia ongelmia. Mut okei, sori, nyt siirrytään. Mä teen randomia voimisteluliikkeitä ja... Se oli taustaäänis, meidän äiti vähän raivoo. Eikö se olekin rage? Okei, joo. Joo. Meille tulee joku tyyppä. Niin sori taustaäänistä. Aloitellaan. Nyt mä siirrän tän tähän lattialle ensin. Ja sitten mä teen spagaatin. Näin. Ja koitan tehdä spritsin. Noin. Noin. Sori. Meidän äiti vähän raivos. Niin joo. Nyt siis jatkellaan. Eli spritsin spagaatti, en tiedä onnistuuko se yhtään. Lumipallo. Noi. Etuperilumipallo. Joo, siis se ei ollut etuperilumipallo. Nyt. Noi. Ja. Joo, mä teen tän vähän kiireellä. Joten sori. Siltä kato. Ei ylös. Tää video taas on tässä. Sori, että mä teen tän kiireellä. Koska mun äiti on raivo. Mä haluun nopeasti ulos. Okei, mä editoin tän joskus myöhemmin. Tai pistän suoraan. Okei, ja se olisi nyt moi.